No niin, käydään läpi tämä vakioasettelumalli, eli miten tehdä Wordillä selkeän näköinen asiakirja. Ensiksi laitetaan täältä viivain näkyviin. Se löytyy täältä Näytä palkista. Täältä klikataan viivain. Ja sen jälkeen mennään laittamaan marginaalit. Eli sivun asettelusta reunukset ja täältä mukautetut reunukset. Me ollaan tässä kohdassa, niin tänne ylhäälle laitetaan 1 senttimetri. Noin. Vasemmalla saa olla tuo 2 senttimetriä, joka siellä oletuksena onkin. Ja sitten laitetaan tonne alhaalle sekä oikealle 1,5 senttimetriä. Näin. Ja nyt kun me ollaan tässä sivun asettelun välilehdessä, niin voidaan ottaa täältä rivinumerointi ja jatkuva. Eli tämän rivinumeroinnin avulla on helppo sitten katsoa, että mihin kohtaan mikäkin tulee asiakirjassa, esimerkiksi vaikka otsikko. Näin. Nyt mennään takaisin tänne aloituskohtaan ja täältä valitaan fontti. Eli suositeltavaahan on, että se on joko Times New Roman tai Arial. Mä valitsen tämän Times New Romanin. Noin. Ja siitä sitten vielä fonttikoko 12. Viimeinen juttu, mikä tässä tehdään ennen kuin aletaan kirjoittaa, on se, että valitaan täältä kappaleasetukset ja laitetaan riviväliksi 1. Tämän voi sitten muuttaa myöhemmin. Ja katsotaan, että jos täällä on tämä 8 tässä välistyksessä, niin muutetaan se 0. Eli sen tulisi olla 0 nyt tuossa ennen ja jälkeen. Noin. Sitten me voidaan ryhtyä kirjoittamaan. Eli ensimmäiselle rivillehän tulee lähettäjän tiedot, etunimi ja sukunimi. Ja nyt tuohon kohtaan 9,2 tulee asiakirjan nimi. Esimerkiksi tiedote. Ja se, miten me päästään tuohon kohtaan 9,2 helposti, on tabulaattoria käyttämällä. Eli tuo vasemmalla oleva nuolinäppäin. Sitä kun klikataan 1, 2, 3 kertaa, niin päästään oikeaan paikkaan. Ja tänne nyt kirjoitetaan tiedote. Noin. Toiselle riville tulee katuosoite, oli se tässä vaikka katuosoite 21 ja postinumero sitten siihen alle. Ja neljännelle riville tulee puhelinnumero. Näin. Nyt tuohon nelosriville tulee myös päivämäärä ja se tulee kans tuohon kohtaan 9,2, eli taas tuolla tabulaattorilla 1, 2, 3, näin. Ja 4.9. on tänään. Tässä on nyt lähettäjän tiedot ja asiakirjan nimi. Sitten riville 8 tulee vastaanottajan tiedot. Mä laitan tänne taas etunimi, sukunimi. Katuosoite 55 ja tänne vaikka 00800 Helsinki. Ja taas sitten puhelinnumero. Näin. Nyt riville 16 tulee viite, mikäli semmoista tarvitaan. Mä laitan sen nyt tähän sulkeisiin, koska viitettä ei aina käytetä. Sitten riviltä 18 alkaa se varsinainen otsikko. Tänne esimerkiksi voisi tiedotteessa tulla vaikkapa taloyhtiön kirpputori. Tämän jälkeen laitetaan vielä 2 välilyöntiä, eli tuolta riviltä 20 alkaa sitten se teksti, ja se sisennetään alkamaan kohdasta 4,6, eli tabulaattori kun painaa 2 kertaa, niin päästään oikeaan kohtaan. Ja tähän nyt alkaa sitten, aletaan muodostaa sitä tekstiä, eli tämä voisi esimerkiksi olla näin, että tervetuloa viettämään näin. Tästä nyt hyvin lyhyt tiedote. Todellisuudessahan se olisi sitten huomattavasti pidempi. Nyt tämä toinen rivi lähtee täältä taas ihan alusta, niin tällä tabulaattorilla me saadaan se taas tonne oikein. Ja piste perään. Näin.
Lopetetaan kohteliaasti, esimerkiksi ystävällisin terveisin. Mikäli laitetaan allekirjoitus käsin, niin tänne jätetään muutama rivi vielä tyhjää. Ja sitten taas tulee lähettäjän etunimi, sukunimi. Jos on pidempi teksti, niin suositeltavaa on, että täältä valitaan tasatut reunukset. Eli tämän voisit maalata ja vaikka tuosta tasata. Ja että sinne tulee myös automaattinen tavutus. Ja se tulee myös tuolta sivun asettelusta ja sieltä näin. Mikäli tämä teksti on kovin pitkä, niin myös tämä tekstiosuus sen voi laittaa rivivälin 1/2 täältä. Sitten se ei ole niin kovin pienellä. Sitten kun on asiakirja valmis, niin mennään tänne samaan sivun asetteluun ja otetaan sieltä rivinumerointi pois. Näin. Tässä me nähdään siisti asiakirja ja nyt loppusilauksena vielä on tummennus, eli tummennetaan tuolta lähettäjän etunimi ja sukunimi sekä sitten toi asiakirjan nimi. Ja yleensä tummennetaan myös toi otsikko. Näin. Sitten tämän lopuksi voi tallentaa ja lähettää.